Okei. Tonni käteen ja tonni pimeänä. Plus alvi. Alvi pitää maksaa aina. Muuten verottaja se laittaa myrsky. Johnsoni, tere. Kuis käsi käy? No kiitos, hyvä kuuluu. Kiva nähdä sua, Urmas. Sen verran ehkä korjaan tässä kohtaa, että itse asiassa lahjoituksista ei tarvitse maksaa alvia. Alvi pitää maksaa aina. Tosi monessa tilanteessa pitää, mutta lahjoituksista ei pidä. Alvi pitää maksaa aina. Urmas, sä et nyt ymmärrä. Mä annan esimerkin. Okei. Sanotaan, että sulla on 5 omenaa. Okei. Meillä Neuvostovirossa ei saanut kuin yhteen omenan. Okei, mutta leikitään, että sulla on 2 omenaa. Se on juhlapäivä Urmaksen talossa. Kulla. Just näin. Ja sit sä päätät lahjoittaa toisen niistä omenoista Armakselle. Ui, kuka on mennyt kertomaan Armakselle, että mulla on 2 omenaa? Salapitovelvollisuus. Mitä? Salapitovelvollisuus. Se on vanha neuvostovirolainen sanonta. Sanoo, että kun väki vähenee, niin salassapito paranee. Täytyy jatkaa lahjuksia vastaanottaminen. Tere, Lallis. Jaa.